Mikä on motocrossissa parasta? Voittaa tietenkin. Mites jos ei voita? No sitten ei voita. Sitten ollaan kakkosia. Milläs toi Euroopan kisatantereet vallotetaan? Kaasulla. Kuulostaa hyvältä. Miltäs toi kaksipuolikas on tuntunut? Se on tuntunut heti tosi hyvältä, että eka ajoin sillä 2013 mallin kaksipuolikkaalla ja sitten mä sain ton 14 mallin kaksipuolikkaan, niin se on niinku vielä parempi se 14 malli, että siihen on tullut paljon lisää tehoa ja pyörä on parempi ajaa ja se on hyvä. Nyt GoPron kanssa ruvetaan tekemään yhteistyötä, niin pidät sä joka päivä sitä joka koulussa ja sun muualla mukana? No varmaan. Kyllä se on aika hieno laite ja yritän Mitä sä ajattelit kuvata ensimmäiseksi? ajamista.